tässä vaiheessa näyttää tältä. Se on meillä on seuraavana meininki alkaa asettaa tuota viivytysjärjestelmää. Tuolla on kaksi hulevesiputkia on tuolla 160. Ja äsken otettiin tuossa esille. Niin tämä toinen putki, niin se tota menee tänne. Sitten kun tämä on aukastu tämä liittymä, niin täällä on putkenpää tulossa tältä kaivolta. Niin tota, tuosta menee putki sitten tähän. Tähän näin. Ja sitten tämä toinen putki, niin se siihen tulee veet kaikki niinku täältä päin. Elikkä tähän tulee 4 putkia rinnakkain ja tota, se toimii siinä niinku viivytysjärjestelmänä. Niin tota, tämmönen on tilanne tässä vaiheessa. Ollaan tätä liittymäseutua vähän sulatettu tässä, että saa limitettyä nuo rakenteet tuohon tierakenteeseen. Tuollahan asfaltti on tuossa, tuossa näkyy. Sähköputki tuossa vieressä. Ja tuossa menee kaukolämpö. Joo, tässä menee muutama sähköjohto näiden talojen välillä. Ja sitten menee tuo lämmitysvesi tuolle toiseen taloon. Menne. Joo, mulla on nyt tarkoitus ottaa tämä nurkka tästä niin sanotusti puhtaaksi. Että sitten kun alkaa tekee, saa nuo kaikki putket tuonne valmiiksi, niin ei tarvi muuta kuin peitellä sitten. Että ei tarvi sitten alkaa mitään näitä jäisiä maita ottaa tätä pois. Ja saa niin sitten alkaa rakentaa uusia kerroksia siihen. Lähtee noita maita tästä pois. Tai en ottanut tarkoituksellakaan autua tuohon ajoon. Että me nyt tehdään nämä putkihommat tästä rauhassa pois. Ja sitten kun on sen aika, niin tota, mä aukastan tämä koko kenttä sitten kerralla tota, loppuun. Tässä kohtaa näyttää tältä. Ja tuossa kaivettiin noille viivytysputkille tuohon
tuo paikka valmiiksi. Se on nyt oikeassa korossa. Niin. Käykävät tuossa kahvilla ja alkaa sitten asentaa niitä putkistoja tuohon paikalle. Se pitää alkaa asentaa tuonne paikalle. Lumeet tuolta välistä pois. Tulikin hyvä sopiva tuommoinen lauhakeli tähän. Ei haittaa mitään, että on ollut kyllä niin kylmiä pakkasia tuolla välillä, niin ei haittaa vaikka on välillä vähän lämpimämpää. Katkiaiskohan tuo paniiri.
jokisen. Tuossa on tommonen päätytuluppa, joka pitää painaa paikalleen. Ei käsipeli mennyt, oli niin tiukka tiivisti siinä. Nyt se olisi perillä ja pitää nostaa tämä ensimmäinen putki tuonne paikalle. Tuommoinen tuluppa tuli tuohon putkeen ja tuohon tehdään sitten reikä tuolle putkelle, joka laskee sitä vettä tuonne tuon putken läpi. Vielä yksi putki tulee tuohon. Jätetään aina sen verran tilaa tuohon toiseen putkeen etäisyyttä, että mahtuu lätkä tuonne väliin. Joo, ruvetaan nyt täyttelemään tuota putkia piiloon tuonne. Laitettiin tuohon suoratin kangas tuohon päälle. Siihen tulee sitten semmonen veto tuota, että se nuo ei pyri nuo putket nousemaan tuota maasta ylöspäin.
kyllä melko kova tuuli täällä. Ei meidän pysyä tuota ukot edes pystyssä. Liukuainetta tuohon, niin menee paremmin paikalle. Paikalleen tämä. Tämä
kauan siinäpä olisi sitten no viivytysputket kytketty jokaiseen viivytysputkeen menee tuota putki. Ja menee tämä tuon kaivon kautta. Tämä oli alun perin tulossa kolme putkia, niin tämä yksi putki piti ottaa tuossa haaralla tuonne. Nämä kanaalit oli vähän rajoittavana tekijänä täällä. Molemmin puolen putkia meni kanaalia ja sähköä semmoisella sopivalla korkeudella, niin ne piti mahuttaa tuohon noiden putkien väliin. Tämä alkaisi olla sillä mallilla, että saisi alkaa laittaa hiekkaa tuohon päälle. Tämä putki, se menee sitten lopulta tuonne tuon talon hulevesilinja liittyy tuohon. Ja nämä kaksi putkia tästä, niin ne menee ensin menee tähän kaivoon ja sitten menee tuonne tuo kaupungin sadevesikaivo, niin se menee tuonne lopulta. Tää käy nyt kahvilla ja alkaa täyttöhomma. Niin, tämä viivytys toimii sillä periaatteella, että täällä on tuossa on purkuputki ja siinä on tämmönen 90 asteen kulma. Ja tuossa on tuommoinen pieni reikä. Ja tuossa on tuommoinen pieni reikä. Niin se tuon kautta valluu se kaikki vesi. Ja sitten jos se tulee, meinaa tuluvia yli, niin se menee sitten tästä kautta sitten tuonne kaupungin järjestelmä. Tämä on vaan sen takia, että ei nuo kaupungin hulevesilinjat niin ylikuormittu sitten rankkasatteiden aikana. Saatiin tuo kahvitauko piettyä. Pitää ruveta vähän täyttämään näitä kaivantoja. Näihin putkiin tulee vielä ne ylivuotoputket. Elikkä nuo alemmat putket on 160 putkia, niin noitten yläpuolelle tulee vielä 110 ylivuotoputket. Elikkä sitten kun ollaan saatu tähän vähän täyttöjä tehtyä, niin laitetaan ne 110 putket tuohon vielä nyt kanaalien yli. Mä en tiedä, että onko ne sillä nimellä kuin ylivuotoputki, mutta
semmoset siihen tulee sitten. Sehän ei tommonen tyhjä säiliö, umpisäiliö oikein täyty, jos siinä ei oo sitä ylempää putkia. Siinäpä on nyt nuo loput putket tässä viivytysjärjestelmässä. Betonikuilu tässä, jossa meni erinäköisiä putkia ja se on purettu tuosta ja sitä ei jostain syystä ei ole täytetty terveellä materiaalilla, eli ei ole hiekalla täytetty sitä, niin pitää nyt käyttää se kuilun paikka tuosta auki ja ottaa nuo jäiset maat sieltä pois ja lätketä tuota hiekkaa ja sillä tää tulee hyvää.
ja polttoaine oli aika vähän tossa. Tää yrittää tämän päivän vielä sinnitillä, että se on tämä muutama minuutti vielä, niin ei tarvitse lähteä tankkaamaan vasta kun sitten lopuksi. Säätä tälle päivänä. On tullut räntää ja on tullut lunta ja vähän ehkä vettä ja nyt paistaa vähän aurinko. Mutta siitäpä se huomenna jatkuu taas tämä savotta.